Viisarit ovat siirtyneet atomikellossa eteenpäin. Seitsemän minuuttia. Nyt jo edesmennyt vapaakirkollinen julistaja Leo Meller aikanaan runoili laulun Sun henkesi sateen alle. Voiko tämä olla mahdollista, että tuhannet ja tuhannet, ehkä sinäkin, rukoilevat tänäkin päivänä, mistä Meller runoilee? Kuuntele laulun sanoma. Sun henkesi saateen alle, mun sieluni uupunut vie. Oi kirkasta huokaavalle, ristin siunattu kaitatie. Oi kirkasta huokaavalle, ristin siunattu kaitatie. Ei riitä, jos kerran sulta sun kasteesi siunatun sain. Mä tarvitsen uutta tulta, uutta armoa matkallai. Mä tarvitsen uutta tulta, uutta armoa matkallai. Sangue di orco. Queste orme sono strane. L'aria è così densa qui dentro. Questa foresta è vecchia. Molto vecchia. Piena di ricordi. E rabbia. En tiedä, missä määrin muistelet menneitä, mutta kuuntele nyt vakavasti. Teidän ei tule sanoa niin kuin nuo sanovat. Miksi, vaan teidän tulee sydämenne, henkenne syvyydestä huutaa taivasta kohden ja sanoa: Jeesus. Gandalf. Perdonami. Ti ho scambiato per Saruman. Voiko Bin Ladenin ydinase räjähtää Helsingissä? Voi. Dobbiamo agire in fretta. Minä olen nuoruusvuosien aikana saanut oppia tuntemaan Stalinin tyttären Svetlanan. Chi sei? Hanno sentimenti, amico mio. En tiedä. Non lasciare che parli. Mantieni. Lo stregone bianco si avvicina. Alberi parlanti. Di cosa hanno da parlare gli alberi? Solo della consistenza degli escrementi degli scoiattoli.
sono stati gli elfi, risvegliando gli alberi, insegnando loro a parlare. In una cosa non sei cambiato, caro amico. Parli sempre per enigmi. Lipponen sanoo, Saksa on Suomen tärkein kumppani. Me olemme mukana EU:ssa. Forti. Tule! Questo nuovo Gandalf è più burbero di quello vecchio. Vedi che romantico Gandalf, sta a guardar tramonto. Minä näin tulivuoren laavan, joka liikkui. Minä näin Bin Ladenin. Hän sanoi, kun helvetin tulet on määrä päästää irti. Ja kuljetaan yhden tulisen helvetin kautta siihen paratiisiin, jota Bin Laden on luvannut rakentaa. Ilmansuunnat sekoittuivat. Pohjoisesta saattoi tulla etelää ja idästä länttä ja ties mitä. Fox-television pilvenpiirtäjä. Saatana! Bin Ladenin kuolema olisi voinut myöskin merkitä sitä, että joku haluaa sanoa Suomelle, että 5 miljoonaa suomalaista viedään kuin karitsaa teuraspukille. Jos sinä onnistut löytämään jostakin Helsingin Sanomat, lue pääkirjoitus aukeamalta. Grand Old Man, Matti Vanhasen kolumni. Järkyttävä teksti. Perché no? I re del mondo. Vieläkö siellä rypsiä tehdään? Étrangers venus de terres lointaines, amis de toujours, vous vous êtes rassemblés ici afin de répondre à la menace du Mordor. La terre du milieu est au bord de la destruction. Nul ne peut y échapper. Vous vous unirez ou vous serez vaincus. Chaque race est liée à ce destin, à ce sort commun. Cet anneau est un don fait aux ennemis du Mordor. Pourquoi ne pas s'en servir? À vos dates, Legolas. Jamais de mots n'ont été prononcés dans cette langue ici à... Bulletin of Atomic Scientist. Ydintiedemiesten, atomitiedemiesten, ydintutkijoiden, minä yritän löytää oikeata suomenkielistä vastinetta, ydintutkijoiden, tiedemiesten, tutkijoiden, atomifyysikojen. Arabimatka. Ce n'est pas un simple rôdeur.
C'est Aragorn, fils d'Arathorn. Vous n'avez pas le choix. L'anneau doit être détruit. Kuule veljuothan kanssani tee, kuinka hauska nähdä on uudelleen. Vaikka vuodet ovat vierineet pois, on kuin eilisestä hetki vain ois. Vaikka paljon täällä muut... Kanssani tänään on Leo Meller. Tervetuloa Leo Meller. Olli Kivi. Ei. Pastori Hesekiel. Minä olen Hannu Grönroos. Helvetti. Nyt Leo Meller. Hengen uudistava elämä. Pastori Hannu. Nyt Leo Meller. Kirjanen. Mikä tämä nimi nyt onkaan? Sun hengesi sateen alla, mun sieluni uupunut vie. Leo Mellerin story jatkuu. Ja minä aloin profeetoida. Minulla oli mahdollisuus kohdata yllättäen ystävämme Suomessa edelleen hyvin ajankohtainen profeetta, julistaja David Wilkerson. Tämä tapahtui pitkälti lähes 20 vuotta sitten. Jumalan henki näytti hänelle Suomen uhattuna alueena. Hän näki Suomen kartan ääriviivojen yhteydessä muurit, joiden takana eri suunnilta katsoen olivat eri väriset, aivan kuin elävät, liikkuvat massat. David Wilkersonin atomikellossa on perkeleen kasvi. Je vais porter l'anneau en Mordor. Vous n'avez pas le choix. L'anneau doit être détruit. Perkeleen poika. Grand Old Man, ex-pääministeri Matti Vanhanen. Moss on kaupunki Norjassa. Mossissa on David Wilkerson. Hän on antikristus. Katse Troy! Leväty täällä palle! Onko niin, että nyt lähetämme, niin kuin profetia ennustaa, rauhan turvaajat miehittämään antikristuksen? Googin sota alkaa. Mä tarvitsen uutta tuulta, uutta armoa matkallain. Sen pituinen se, vai onko?